Kapteeni Jaakko Kyöstä, minkälaisella tunnelmilla, taktiikalla lähdetään tähän kauteen? No varmaan sillä, että ekaan heti kentälle takuminen ja ei mene, sitten tehdään se 4 häkkiä ja vaihto Matias Jere kentälle teki se 6, jollain peli on käytännössä ohi. Että sillä taktiikalla lähdetään. Yritetään tästä lämäriä tukkaa ja se lähtee ihan. Minkälaisessa kunnossa puolustuskalusto on? No nyt päästiin joukkueen kapteeni puolustaja Tero harjoittelemaan, että hän on jo ihan täyskunnossa ja pystyy pelaamaan. Onko totta, että Tero on tuotu Tansaniasta tänne asti pelaamaan? No, ihan liikkuu monenlaista, mutta tämä ei ole totta kyllä. Joo. Ne on ihan tornasta. Mutta minkälaista maalivahtipeliä on? No maalivahti meillä on aina vähän semmoinen, että siihen mulla on luotettu. Se on niin kerta kaikkiaan se vahva se, että hyvä puolustus. Paljon nollapeliä ja tosiaan se taktiikka, mikä mä alussa sanoin, niin se tulee puremaan tällä kaudella. Kuulimme semmoisen huhun, että puolustuskalustonne olisi kärsinyt lukuisista loukkaantumisista. Onko tämä totta? No kyllä se voi sanoa, että meillä on vähän ollut loukkaantumisia, että eilen tosiaan tuli vähän tappelua siinä. Tappelua tuli vähän eilen, mutta kyllä niistä vammoista ollaan jo pikkuhiljaa parantaa, voidaan lähteä ihan rauhassa tulevaan kautta. Kyllä. Kiitos joukkojen varakapteeni Jaakko Kyöstä. Kiitos.